kaksi, kolme ja sieltä lähti musiikit soimaan. Moi, mä oon Tuppeli ja tänään mun tarkoitus aloittaa Minecraft Turbo-sarja. Tai ainakin yrittää jotain sinne päin. Nyt me ollaan tosiaan ensimmäisen vaikean paikan äärellä ja meidän pitäisi valita meidän maailman nimi. Elikkä siis meidän nimeksi tulee laita vaikka YKKNV67890 maailma. Toi on just semmonen, minkä 6V minä voisin ehkä tehdä. Ja suuri vali, mä en nyt hardcore lähde, kun aidot fanit tietää mitä tapahtuu. Allow cheatit pois päältä, ja näillä osituksilla varmaan mennään. Ja siitä 1, 2 ja 3. Okei, okay, nyt katsotaan mitä tapahtuu. Me pysytään tähän, me saadaan tää läpi. Okei. Okay. Semmonen paikka, mitä mä ainakin on halunnut, tai semmonen paikka, mitä mä haluan ainakin asua. Testataan sitten, että laitetaan noin render distance täysille ja katsotaan mitä tässä tapahtuu. Tuolla meillä näkyy sienimetsä. Tässä on iso tommonen, iso svampi. Suobiomi. Pyöritään tässä vähän ympyrää ja katsotaan, miten voitaisiin alkaa rakentaa meidän hullua linnoitusta. Eli tuossa on tämmönen pieni metsä. Näkyykö täällä kylää missään? Ei taida näkyy. Ainakaan suoraan tästä katsottuna. Tuossa on kyllä ravine. Onko toi kuinka syvä? On toi vissi. Onko toi ravine? No tää on vähän perusluol. Siellä menee heti raudat ja nää kaikki hiilet ja tämmöset. Kulutetaan samalla lailla kuin joka ikinen muukin tän pelin, elikkä odottakas. Hakkaamalla puuta. Näin monet miljoonat ihmiset on ottanut tän peli. Ja minä seuraan niitä jalanjäljissä. No, siitä on eka puu kaadettu. Siitä varmaan mennään vaan tuohon luolalle. Tehdään näistä kaikista länkkejä. Tosta tehdään crafteri. Laitetaan se tuohon. Tähän menee tikkuja. Tehdään puupikakse. Puupikakseen ei olisi mitään. Tästä se kaikki lähteekin. Elikkä hakataan tästä kolme kiveä. Ja sitten tehdään siitä kivipikki. Noin. Ja siitä me saatiin pari achievementtia, että sieltä tuli Stone Age ja Getting an Upgrade. Me varmaan vaan hakataan tästä nämä hiilet ja ollaan iloisia siitä. Ja varmaan siis on noin raudatkin, en mä ehkä näin halua tähän kuitenkaan jättää. Noin vielä nämä raudat, olisiko tässä kuinka paljon, joku 3 asia hyvä. Jes, saadaan rautapikki. Jes, tasan 3 itse asiassa. Olis tässä muita, täällä oli vielä lisää rautaa meille. Meillähän tulee suoraan nälkä. Alkaa keksiä ruokaa meille. Ja itse asiassa tässä helposti otettavissa mitään. Jos tässä ei ole mitään pahiksi, niin otetaan nämä raudat ja hiilet tästä näin. Siis tuolla näkyy yksi zombi. Joo, ja se näki meidät. Miten se tipahti? Okei, ei ole siitä armii sen enempää. Noin, me saatiin hakattua noin kivet tosta. No, ei meillä ole enää 4,5 sydäntä, eikö ruokapalkki jäljellä. Tehdään uuni. Ja sitä mun ei varmaan vielä tarvitse placeata. Mutta siis tehdään toista muutamat tikut. Sitten tehdään miekka. Tuossa on kana, me voitaisiin siitä tehdä meidän ruokaa. Toimii kirves. Lappari. Ja kuokka. Sitten tapetaan. Sinä joudut olla meidän ensimmäinen ruoka tässä maailmassa. Oletko valmis siihen? Joo, minäkin. Sinä nyt kuitenkin päätä, kyllä. Joo, tää voisi olla paikka. Laitetaan uuni tuohon. Laitetaan mun puupikaksi sinne eka hoitamaan hommansa. Sitten mitä me laitetaan seuraavaksi? Saplingit. Sitten lammasta. Saadaan tästä tehty meille sänky.
Sinä vielä. Noin. Onks täällä tota... Tossa olisi lehmiä kanssa. Tossa on tämmönen koralliriuta itseasiassa vieressä. Tää on aika makea paikka. Sieltä tulee meidän sakkas. Syyä vähän taas näin, niin saadaan melkein lähes täydet. Mä en ihan täysin varmaan syö, kun mä haluan vielä vähän säästellä tätä meidän ruokaa, kun siellä on nyt vähän rajattu määrä. Tohon vois pistää, se on ihan hyvä siinä. Elikkä nyt 2-3. No, ei meidän tarvii laskea, laitetaan tähän vaan jonkun verran. Riittäisikään tää. Siitä taas tuli achievementti. Kaksi tarvis vielä laittaa. Ja noin. Siinä on meidän ensimmäinen pieni kasvimaa. Ja tuota, sit mennään nukkumaan. Ja ensimmäinen yö meidän ensimmäisessä survimaailmassa. Ensimmäistä kertaa omassa sängyssä. Ja tähtien alla ensimmäistä kertaa tässä maailmassa. Eikä muuta kuin kaa niitä yniä. Kahtikö yniä? Yniä ihan. Ja uusi aamu. Laitetaan sit tohon kananmaan. Sieltä ei tullut mitään. Sitten me varmaan lähdetään hakkaamaan meille puuta. Tästä näin lähdetään vaan hakkaamaan. Hakataan joku semmonen 30 ja sitten tota varmaan leikkaan vaan sen kohan, kun eikö tää kiinnosta, kun mä hakkaan tota puuta. Mä leikkaan siihen, kun me ollaan hakattu puuta. Noniin, nyt saatiin vähän hakattua puuta. Mä hakkasin nyt tota koivuukin, koska mä tuun sitä varmaan käyttää vähän pienenä sisustuksena. Ja tota, missä se olisi hyvä paikka tähän kämppään? Tähän me voitaisiin rakentaa se. Elikkäs... Tähän salee yksi torni. Ja sitten... Tähänkin... Olisikohan jopa... Tähän toinen torni. Sitten yli... Tähän yksi torni. Ja... Pitäisikö me tähän vähän suoraan semmonen vähän eri muotoinen? Ei. Tähän nyt vaan semmonen ihan perus. Elikkä tuosta. Ja joo. 1, 2. Ai te ootte ajatellut muuttaa minulle. Okei. Selkeä. Selvä homma. Selvä homma. Tästä tulee mulle aivan jäätävän pieni. Tästä talosta. Teemme tästä näin pienen vai pitäisikö mun vaan laittaa se tonne sitä puolelle? Koska tästä tulee muuten oikeesti vaan niinku tän kokonen. Voitaisiin itse asiassa toi ovet laittaa tähän näin. Kaksi ovea, niin se näyttää symmetriseltä. Noin. Nyt syödään toi yksi pihvi. Uuni voisi tulla tuohon crafting table siihen viereen. Sänky voisi olla tohon reunaa. Ja tuotta... Noin, meillä alkaa olla pikkuhiljaa tota... Talon perustat valmiina. Tätä rakentaa tästä näin. Tätä tuota... Laittaa tuota ruokaa tonne uuniin samalla, kun rakennetaan tätä. Tätä. Missä mulla on tää ruokaa? Tuolla pistää yksi tollanen. Ei kun hitse, me tarvitaan noin ikkunat ja kaikki tänne vielä. Sitten tähän tulee yksi iso ikkuna. Me halutaan merimaisemat. Koko seinän mittainen ikkuna. Sitten tuota... Noin. Tonne nyt kauheasti ikkunaa tarvii, kun siellä on vähän tommosta... Tommonen hirveä dirttiklöntti tossa edessä. Niitä nyt ihan nää riittää vielä. Ei parista puuttumaan. Ja tää nyt vaan yksi, niin se varmaan riittää. Tähän. Tohon itse asiassa voitais tehdä kans yksi ikkuna. Noin se näyttää ihan hyvältä. Pitäisköhän se tehdä tämmönen. Se täytyy olla symmetrinen senkin, koska muuten se näyttää rumalta. Noin. Ja itse asiassa tohon päälle kanssa tarvii kans. Kanssa. Tohon tulee sit ovet. Se näyttää muuten hirveän tommoselta. No, me ei katsota tonne päin, niin sit se on hyvä. Käydään nukkumaan. Sit seuraavana aamuna käydään hakkaa meille vähän lasia uuniin. Sieltä laitetaan noin. Tuohon tarvii vissiin 2. Joo, 2 varmaan riittää.
Ja tuotta, kattoa pitäisi alkaa duunailemaan. Siis laitetaan lattia ihan ekana. Katon voi duunailla sun vähän myöhemmin. Oivusa tähän puolet. Noin. Ja nytten mä tiedän, älkää kaikki laittako kommentteihin, että miksi ettei släbeistä, se veisi paljon vähemmän sun tilaa. Homma on se, että se on todella ruman näköinen, jos se on tehty släbeistä. Mä tiedän, se ei näy, mutta se kuitenkin sulla se näkyy sun mielessä, että siinä on släbilattia, niin se ei vaan toimi. Elikkä ikinä teekö släbilattioita. Luvatkaa mulle se. Siihen ovet. Ja meidän ensimmäinen talo on itse asiassa. Se on aika lailla siinä. Voi. Sieltä tulee lasit. Tehdään lasipaneeliin, koska tätä nyt saa paljon enemmän. Noin, ja sit alakerrokselle vielä tosta. Siinä on yksi ikkuna, näyttää hyvältä, hienot maisemat. Toi dirttiklöntti kyllä pitää jossain vaiheessa siirtää pois. Ja yksi vielä, niin me saadaan tohonkin vielä toi. Noin. Saadaan tohonkin toi ikkuna vielä tehtyä. 1, 2, 3, 4. Noin. Tähän näyttää mielenkiintoiselta. Täällä me ollaan mun hienon skinin kanssa, jonka mä tuun vaihtamaan tän videon jälkeen, koska mä unohdin vaihtaa sen ennen tätä videota. Ja tuota... Joo. Paljon meiltä tuli tuolta rautaa. Siellä on nyt jo 10 tullut. Ja sieltä otin taas achievementti. Tähän meille chestplate. Sieltäkin tuli yksi achievementti. Nyt meillä on hieno paita. Ja tota... Seuraava voisi olla toi rautapikakse, joka tehdään. Noin, sieltäkin tuli achievementti. Voi kun näitä achievementteja tulee nyt niinku... Ihan kunnolla. Tuota. Musta tuntuu, että eka jakso alkaa olla pikkuhiljaa tässä. Kiitos kaikille, kun katsoitte. Mä tuun varmaan tekemään. Mä koitan tehdä pari videoa, tai 3 videoa ehkä jopa viikossa. Katsoa ihan kuinka paljon mä jaksan editoida näitä. Laittakaa kommentteihin just minkä kokoisia suunnilleen haluatte näistä videoista. Ja eka on muuta. Ehdotelkaa ihan kaikkea kommentteihin. Mä haluan niin kuin mahdollisimman paljon kommentteja tähän, mitä mä voin parannella ja mitä mä voin tehdä tässä paremmin tai mitä sä haluat, että mä rakennan tänne tai jos mä oon missannut jotain. Ja ei kai tässä. Kiitos kaikille, kun katsoitte. Ja tää oli eka sarja vasta tätä ja meillä tulee monta sarjaa vielä edessä. Nyt juppelia. Nähdään ensi jaksossa. Se olisi moikka.